Veikkaus Aki, kuinka voin auttaa? Meille asiakaspalveluun tulee monenlaisia eri yhteydenottoja puhelimitse, sähköpostilla, chatin kautta tai sitten sosiaalisessa mediassa. Iso osa näistä yhteydenotoista liittyy ihan tekniseen neuvontaan, mutta silloin tällöin meille tulee yhteydenottoja myös huolestuneilta pelaajilta tai heidän läheisiltään. Kun me saadaan tämmöinen yhteydenotto, niin me opastetaan meidän pelaamisen hallinnan työkaluissa, eli rahansiirtorajoissa, tappiorajoissa tai peliestoissa. Mutta sitten ohjataan myös kysyjää tämmöisiin apukanaviin. Esimerkiksi Peluurin auttava puhelin, jossa asiakasta sitten auttaa rahapeliongelmiin erikoistuneet asiantuntijat. Jos oma tai läheisen pelaaminen huolestuttaa, niin on hyvä muistaa, että apua on aina tarjolla.